Tässä Eetu, tässä Sami. Moro. Pelataan Kangaslammen PDG käyttäen Jokers Disc Golf Dice. Elikkä siis, no en oo yhden kerran pelannut, en oo kyllä ohjeetkaan lukenut. Minä olen ikinä nähnyt. Sori, mä sain No, ainut mikä näistä niinku on, että jos tänne tulee, että best, niin silloin heitetään throw disc that suits best to your throw. Elikkä niinku mikä parhaiten sopii siihen sun pitääkö se olla niinku molemmissa nopeissa? Ei, kun toisessa hommassa. Jos molemmista tulee best, niin valitset semmosen kiekon, mikä parhaiten sopii siihen sun heittoon. Ja parhaiten sopii sun heittoon. Toinen on niinku mikä kiekko ja toinen on millä heittotyylillä heittää. Vai arvotaanko kumpi heittää? Joo. Kansi vai pohja? Kansi. Minä päätän. Sinä aloitat. Slow. Ja minä päätän. Kiekko. Minä päätän kiekon. Saanko mä heittää ihan normiheiton? Ei kun kiekko, hitain kiekko mikä sulta löytyy, minä päätän ne heittotyylin. Putteri. Joo, ja minä valin myös heittotyylin, niin se on puttaamalla. Tämä on varma. Joo. On siis tosiaan väylä 1, par 3. No en tiedä onko 80 metriä. Voi ollakin. No osaattaa vähän heitellä. Yllättävän hyvä avaa. Joo. Meni ainakin 30 metriä. No oli yllättävän hyvä. Nopein kiekko ja sä päätät miten mä heitän. Niinkö vastaan? Mikä mulla on nopein kiekko? Mulla ei hirveen nopeeta. No varmaan kaikista pommin on tämä D3. 360 pyörähyksellä heität. Avaus. Oikeesti? Joo. Ei jumala. Riskillä vaan. Oho! Ei siis, en uskaltanut todellakaan kovasti, kun se vittu se olisi. Joo, mulla meni pikkusen tonne asempaan reunaan. Se voi olla jopa ihan ok paikalla. Ykkösringistä saa putata normaalisti. Joo, niin totta. Tosi hyvällä paikalla. Tuossa on kiekko. Kori on tuolla. Ei ihan kakkosringissä, mutta... No voi se olla kakkosringin reunalla. Menkö mä koko niinku väylä aina tällä samalla heitolla? Joo. Niin kauan kuin on ringissä? Joo. Okei. Niin. Nyt tajusin vasta tuon sinun heitot. Niin. Jätkä vettää korille asti Niin. tuolla. Mut siinähän ei tarvi. Mieti jos täysillä vielä pitää siihen. No joo. Ei nyt niin paha. Joo. Aika hyvä. Kyllä siitä paarin pelaa. Ei oo vielä ringissä, mutta... Ja kakkosringissä varmaan on. Ja tuo markkerin tuohon, niin... Vaikka ei sillä nyt tässä pelissä varmaan hirveästi ole merkitystä. Ui saat. Vaan pääsis nyt tonne ringiin, niin vois putata. Mä kun vaan katon valmiiksi korille, kun sä satut kuitenkin sinne. No on ringissä. Tuo on ringissä. On. Täällä on vähän niinku... Kostena nuo... Kostena on pusikat. Kuulostaa väärältä, mutta on. Heitin äsken tuonne. Joo. Siitä kun upotat nyt. Kyllä. Se on siellä. Jebo. 88 metriä. Kaartaa vähän tonne oikealle. Missä oikeastaan aika suora. Kori on niinku about tuolla. Elikkä midarilla ja täysiä. No, ihan täysiä, niin kuin vasta kun lähtee. Perus. Aina täysillä. Niin. Pitääkö mulla ottaa vielä vauhtia? No jos haluat. No eikä se ole silloin niinku full poveri. Niin, täysiä. Tänne on hävitetty ennenkin vähemmästäkin kiekkoa. Katsotaan se. Ootapa. Mikä? Peukku. Tumber. Eikö tuo ole peukkuuksi? Ai se on. Ja understable. Alivakkala ja kiekolla peukkuuksi. Siis eikö tää... Voinko mä heittää granaatin? No sovit, että voi. Koska ei täällä granaattia erikseen ole minun mielestä. Käy mulla. Joo, mä heitän granaatin. Ei se ehkä mitään ideaali ole tähän. No alivakkala kiekolla granaatti. Niin on tähän väylään. No ei. No siis en mä tiedä tuonne kun sä oot tuonne ylös menemään läpi vai jostain. Elikkä F9. Mä veikkaan, että mä en saa sitä kunnolla kamerana, mutta kokeilla. F9. Joo, on mennyt.
Mä kun vain suoraan tonne pusikkaan johon. Se menee tuonne, missä tuo kuusi. About veikkaa. Okei. Ei Jos mä olisin heittänyt kovempaa, niin se olisi ollut tuolla... Oh. On Se on silleen jossain ihan hirveessä pusikassa. Nyt on huonossa paikassa. Siis se on siellä nokkospuskossa varmaan. Niin on. Sinänsä surullista, että se oli varmaan vakkaa heitto, mitä on heittänyt tuolla kiekolla, ja se oli täysillä. Itse asiassa tähän kohtaan granaatti voi jopa toimia. Hyvä, kun se häviää kuvasta vaan. Onkohan se ringissä? Sieltä löytyy. Minä menen kuvaamaan tonne korille. Kato! No mutta nyt se on ringissä. Niin eikö mä katso, että se skippaa koriin, että se on ollut niinku kaikkien aikojen heitto. Ei huono. Eli mä oon +2. Aika hyvä kuitenkin, vaikka on tolleen ollut silleen. Ja mulla on +2, niin molemmin. Fairway driverilla rolleri. En oo kyllä tätä heittänyt Mutta ei ikinä se tähän rollerilla. oikeastaan edes pahaa. Mutta en oo rollerillakaan ikinä heittänyt tätä. Mutta tällä kiekollakaan en oo kyllä ikinä rolleria heittänyt. Tuo on muuten auto. Hyvä, kun se hävii sulla tuonne pusiin. Tämä on tämä koko radan ainut autti ja se on siellä. Niin. Niin siis, joo. Niin, 3. väylä ja tuo tie on auto. Se on Anheuser ja Ylivakkala kiekolla. Se on hyvä. Näin. Elikkä, niin. Eli ihan mikä, ei tarvitse saa olla mikään vaan ylivakkaa kiekko. Ylivakkain, kaikista ylivakkain. Ai kaikista ylivakkaa? Niin se on sitten kaikista ylivakkain. Mulla on, mäpä annan sulle täältä, saat heittää tällä. Vittu arvaa minkä mä tajusin. No? Mä oon taas hävittänyt kiekon. Minkä? No sen mitä mä olin just antamassa sulle. Mikä se oli? Se uusi, mikä julkaistiin pari viikkoa sitten. Turbulence, sitä ei oo tuolla väkissä. Ei muuta kuin power gripi. No se on kyllä mentävä. Ei ole kaupallinen yhtä. No kun mä mietin jo, että tää on kyllä aika väliä yleensä ollut tiukkaa, mutta täällä ei oo. No haluatko lainata tuosta A2? Väneellä. Niin on. Ja Antsaa piti laittaa. Joo. No tämähän on hyvä siis. Tähän, jos se onnistuu, tähän menee suoraan. Käännä, kato! Ai et oli kiva. Nyt oli hyvä. Siis tuohon on niinku tehty tämä. No tuo on aika hyvä. Tuo on aika ylivakkaa oikeesti. Se on muuten lähettävä kiekkokauppaa, ei tässä auto. Ei, nyt oli huono. Oliko tällä kertaa liukkat sormet, olkapää? Oli olkapää, oli ja yöunet. No se oikeesti nukkui 2 tuntia viimeinen. Ulkoa hyvä. Heiserilla distance driver. Hysse tähän vasemmalle. Ai, nyt saa kyllä olla alivakka. Niin on Heiserin flippi alivakkalla kiekolla. Onko sulla alivakkaata distance driver? Siinä saa muuten oikeesti sitten olla aika kovaa käsi, että se flippaa. Minä en saa tuota flippaamaan, mun käsi ei riitä. Joo, mutta mä nyt otan tuon pyöräille ihan suosilla, että mä en telokke. No, totta. En sen verran luota vielä ommiin heittää. Ei, se oli... Tuo oli Antsa. Niin oli. Virhe. +1. Uusi sääntö. Ei ollut mitä uusi sääntö? Jos ei lähde heitto silleen niinku piti, niin se on +1. Puolikas, kun se oli flatti heitto. Ok, tää oli varoitus. Ensimmäisestä saa varoituksen. Toisesta tulee vähän armaa. Ollaanko silleen? Okei. Okay. Ensimmäisestä virheestä tulee varoitus ja toisesta tulee rangaistus siitä eteenpäin. Joo. 3-6. Eikä tuo näytä aika siltä, mikä on ollut ehkä jossain vaiheessa tänne läpi. Niin. Veivykyrä. Otetaan tuosta, tuo on sitten muuten kans autti. Autti on tuossa vasemmalla. Joo, kyllä se nyt tuonne päin lähtee. Ihan hyvä vaan, että ei lähtenyt tuon pitemmälle. Se on ollut tuolla rivitalojen pihaan. Ja kun tekee paljon, kun täällä on tuo nurmikko kuitenkin. Mikä siinä on, että täällä kun pelaa, niin näyttää pitemmältä tämä väylä jopa kamerassa.
Mutta meipä Puijolle, niin se on niin leveä ja kaikkea, se näyttää hemmetin lyhyeltä. Sitten kun mä menet sinne, niin se on yhtä leveä se väylä kuin mitä tämä on pitkä. No mä nyt tästä. Tästä tulee pitkä väylä. Täällä on näitä puita. Eihän siinä muuten. Ois sekin ollut aika hyvin tuolla. No nyt mä voin heittää vaan hyssen tuonne tuota. No tässähän saa heittää niinku miten hiljaa haluaa, eikö nää? Kuhan se lähtee siinä haiderissa. Mä tuun kahtomaan takkaan, että se nyt lähtee. Tuo oli ihan selkeä. Ja se tuo on ringissäkin vielä. Mitä meinaa? PA3 pönttö. Pisti vaan. Pisti no vaan. Kova. Kova kaveri. Pakko niin se oli ottaa, kun oli tupla. Tupla puki valmiiksi. No mut se on ollut päivän teema. Se on kyllä, veikkaan, että se jatkuu. Ai, mikä kikki. Eikä se oo pugihomma. No kyllähän se Ei taitaa olla. päivääkään ilman. Miten se meni eilen? Nää on näitä varmoja. Niin, tätä ei tarvitsisi välttämättä edes kuvata, mutta... Niin, mutta se sinun 2 metriä eilen. Niin, eilen heitin seuraavalla väylällä, minkä näette kohta, niin 2 metrin putiin ja meni puoli metriä ohi. Tässä oli varmaan semmonen mitä metrin nurmikko tai Joo. heinikko tuossa, niinku näkee tuosta aika hyvin tuon väylän. Elikkä siis, luvassa on par 3, 76 metriä about. Ei Mennään. tämä 76 metriä ole. Tosiaan tuonne olen lentänyt kiekkoja joskus. Flättinä fairway driver. No sehän on... Ei se nyt huono. Se on ihan hyvä. Flättinä se lähti. Kato. Ja pöntössä se ei ihan mennyt. Midarilla backhand. Anteeksi purukumi, mutta... Se voi olla aika ärsyttävä se mässytys, mutta sille ei voi mitään. Kärsitte, kuuntelette nyt. Niin, voi. MD1. Miten se piti heittää? Ei siis ihan päkkäri normi heittää. Eikö niin, joo? Saat heittää miten haluat, kunhan se on vaan päkkäri. Nyt kyllä tuulee. Pistä nyt vähän souta ja heitä jossain hyvässä kulmassa. Heitän sittenkin A2, koska tuulee. Toivottavasti se näkyy täällä. On niin... Vähän liikaa oli, mutta... Kyllä se on sillä putiin. Niin, mutta näkyy kun tuuli tuolta, niin se painosta, niin se piti sen. Se ei lähtenyt kääntämään. Mut sulla on vielä... Ei oo ringissä tuo. No on tuo ringissä. Nyt kyllä... Nyt... Ei oo. Eikö? Meppä seisomaan sinne. Voit mitata vaikka miten päin, niin se ei oo 10 ringissä. No ihan varmasti on. No mittaa. Taas olla vähän enemmän. No joo, heitetään sitten No sillä. niin. No mä voin putata tällä. Ei kun backhandilla vittu, en mä voi puttaamalla heittää. Et niin. Näin paljon mä luotan tähän heittoon. Pellaat huonosti. Tää niinku ei mikään onnistu. Oot aivan maasan myynyt, menet kotiin. Oot siinä hetken aikaa, niin oot silleen, että jaa. Pitäisikään huonommin pelaamaan. Totta, se on kyllä aina. Kamaat saa siihen laitettua ja... Se loppu on silleen, että Äkkiä pois kotiin vaan. niin ei kiinnosta ihan samaa. Niin Sitten menet sohvalle makkaamaan frisbeegolf-videot näkymään. Kyllä. Vittu, tekis mieli mennä heittämään. On tämä sairasta touhu. Tämä alako milloin? Mikä? Tämä homma meillä. Tänä kesänä, alkukesästä ekat heitot kävi sinun kanssa heittänyt. Niin, no minä oon heittänyt jo viime kesän. Niin, vaikka ei siltä nähdä. No niin, no siis. Mutta silloin mä heitin pelkästään distansilla. No ei, se oli vitsi. No, ei, se oli vitsi. Niin oli vitsi. Mä oon oikeesti heittänyt 10 vuotta, mä vieläkään Kutosväylä. Tää näyttää sitten taas samalle heitolle kuin tuo äsken. Ja tää on mukaan 50 metriä. Mikä tulee? Oh man. Hai. No joo, ei tunnet ehkä pahin. Ei mulla oo, kun tämä on niinku suora. Ja heitä väneillä. Tai siis A2. Heitä päälle. No se on riistitty. Voit muokata tähän, kun mä heitän. No niin, no se on riistitty sen nimiseksi. No niin, sen nimi on väärä. Oh man. Mä niinku piti jo miettiä, että mitä mä teen. Niin no tässä nyt ei varmaan tällä tähtäyksellä paljon merkitystä. Ei. Oli se yllättävän hyvä.
tyylipisteitä ei tuossa heitossa tarvitse paljon jakkaa. Toki meidän heitot nyt ei muutenkaan tajalla mitään. Mutta tää onkin... Tässä opetellaan, eikö näin? Ai niin, mitä siellä näkyy? Peukupsi. Distance Rose. Se on pikkusen kulunut. Herra jumala. FD. Eikö PD? Eikö PD? Niin on. PD. Joo, kyllä. Joo, Humber. Niin, elikkä mun on pakko heittää siis peukku. Kyllä. Mutta mähän voi heittää, että miten mä haluan. Siis kyllä. Ei hitto, kun se kääntää sen tuonne. Tuo oli save. Se oli oikeesti aika tarkka. Tuo oli hyvä. Se on tärkeä osuma. Siihen mä lähtisin. Mä jatkan sen väännön heittämistä. Saat sitten muokata väännön siihen, kun mä heitän väännön. En varmasti. Kyllä. En jaksa. Kyllä. Semmonen tatsiheitto nyt. Nyt näet. Tuohon suurin piirtein. No siinä. Itse asiassa kato mikä tatsiheitto. Onko millisen? Ei kaukana. Joo. Ois ollut tärkeä saada rinkiin tuo, nimittäin täältä ei muuten nousta. Ai niin, joo. Niin. Mullahan on tässä joku +5. Katoppa muuten tätä. Näin päästään rinkiin. Onko tämä merkki, että mulla pitää ostaa tämmönen A2 itsellekin? Koska 2. Se on hyvä kiekko. Kannattaa olla joku tosi ylivakkaa. No muistatko, kolmosväylällä toimi. Tuo on tosi hyvä kiekko. Se oli se hyttynen. Ai. Se oli se hyttynen. Rolleri, huonoin kiekko. Okay. Joo, eli semmonen kiekko, mikä on huonoin heittää rollerina. Sehän saat päättää mun. Mitä sä on päättää? Juu. Luna. Oh man. Jos menee sisään, niin mä näytän persettä. Mitä? Että jos menee sisään, niin näytän persettä. Ei! Haiseri parhaalla mahdollisella kiekolla. No voi. Ai. Arvaa millä heitän. Heitän proxy. Aikaa kiva. Kyllä. Ihan hyvä. Ja jos laittaa tuohon oksien väliin, niin hyvin harvoin se tuosta menee. Nyt. Mä en tiedä miksi mä heitin, mutta oli ihan väärin päin toki. Mä haluaisin vaan päästä tuohon rinkiin. Ihan oikeesti. Älähän mene liian pitkälle. No tuo on ringissä, on se ringissä. Hyvä, kun se ainut onnistunut rolleri oli se, mikä olisi pitänyt olla sille jäädä tuohon. Onnistunut. Ei. Teetkö tahalleen, kun tuntui niin pahallaan hän on minun äskeistä? Väylä 8, par 3, 72 metriä. Ei kyllä todellakaan kaara vasemmalle, tuo on aika todella suora. Joo. Kori on tuolla. Ei muuta kuin... Vähän tönkkönen zoomi, mutta löytyy. FD360. Taas 360. Mua pelottaa tän kiekon puolesta, että se on tuolla, mutta... Katsotaan. No siellähän se on. No, siinä on just semmonen auki. 360 ja alipakka. Kato 360. Onko tää noppa ihan suorassa? Tää jotenkin tulee koko ajan. Sullekin nyt? Joo, 360 alipakkaa kiekko. Alipakkaan kiekko on tämä F9. Joo, no niin, just. Rain. Mikä vitu rain? Tuosta kun mä saisin suoraan, niin sehän kori. Joko meni? Mä kuvaan sun heitoisesti korilla. Itse asiassa. Oliko vielä lyhyt? On. Ei oo vielä ringissä. On tuo ringissä. Onko? Ihan varmasti. Ei hitto! Ei kun mä koitin, että mä olisin heittänyt semmosen pikkuhyssä, mutta ei se... Heitit vähän isommaa jonkun heitin. Ei kyllä taas tommonen. Mut jos... Nyt on ringissä. Se on. No miten Influencer. Kuvataanko me kuvastatko väylää ja noin? Kyllä. En kuvannut, mutta nyt antaa olla. No entä noppa? Meidän tärkeä juttu nopaa. Par 3, 94 metriä, kori on tuolla, hyvä, kiitos. Macbethin mikä tää on?
Oliks tää fly die? Taisi olla. Ai hitto, että lähti muuten. Kato, se rollaa ton. Kato rolli. Aika hyvä rolli. Siinä oikeesti, se oli hyvä. No, en todellakaan yrittänyt tuota, niin, mutta oli hyvä. Vasemmalla kädellä ja minä päätän kiekon. Oh, herra jumala. No et oo tosissaan. Kyllä muuten heität. Katoppa tätä. Kato! Mitä? Ai. Pikku se, tää on siis niin jotenkin ouvon tunne. Tuo on muuten siis ihan mahoton saahakkaan edes korriin. Ui! Järkyttävää pommi. On se ringis. On se kyllä. Ihan siinä. Runi. Totta kai, aina korine. Se oli aika... Oi. No mut... Kyllä se ringissä. Ehkä on. Olipa huono. Näytti kyllä, että olisi mennyt. Oi, kun näytti hyvä. Mun kaikki semmoset kiekot, mitä mä niinku tykkään heittää, on hävinnyt. Viimeinen väylä, par 3. Ja ei muuten varmasti ole 62 metriä tuohon korille. Tuo on 40 metriä. Ei kun niin. Joo. Nopaat essa. Mitä se yrittää? Eikö alustan? Haiseria parhaalla mahdollisella kiekolla. Proksi. En tiedä kyllä. No joo. On tosi hyvä. Kato. Kori. Oliko paras, että on ikinä tähän? Oli varmaan aika hyvä. On se joskus korin päälle kolahtanut, mutta... Mutta siis tuo oli niinku täydellinen. Niin se oli. on niinku nosto. Flätti huonoinkin. Eli huonoin tähän. No joku hirveä jompikumpi vakka, mitä sulla on? Mulla on täällä sulle semmonen kiva kiekko. Genius. Okay. Oho. No se oli flätti, mutta matala. No se oli flätti, se oli ihan flätti. Ei sillä oo kielletty. Onko runi? Totta kai, aina kun näkyy kori. Joo. Aika hyvä itse asiassa. No. Siis en minä osaa heittää geniusta noin suoraan. Se aina ei ollut ihan flätti ehkä, mutta... Niin, mutta se flippaa joka kerta mulla niin, siis toki pakko siihen pikku ehkä hyssy laittaa, että se lähtee tuosta kästä suoraan. Koska mä jos heitän tuo, ainakin se mikä mulla on ollut, niin se oli semmonen, että jos se heitti ihan vähänkin kun se menee siihen antsaan, niin se on sitten niinku... En tiedä mikä on tulos, mutta mä pistän sen tähän. Niin, koska... No, sä näet sitten siitä sen, mutta mä menin kyllä sekaan. Samin tulos on tässä. Varmaan tosi hyvä. Ja minun tulos on tässä. Eikö se ollut siinä? Joo, se oli siinä. Noniin. Se oli siinä. Se oli siinä. Piste. Mielipidenopat. Häh? Mielipidenopat. Siis tosi hyvä. Tosi hyvä. Aivan niinku ihana. Voitais käytännössä aina pelata, kun tuntuu, että jotkut heitot lähti paremmin niitten kanssa. Niin, siis kyllä. Joo, kun se päätti se, no ainakin se kolmos. Oikeesti kyllä oli. Se oli siis... Pieni sarkasmi oli tossa, mutta siis niin. Oikeesti muutama heitto lähti yllättävän hyvin. Siis se kolmosväylä oli niinku se onnistui se heitto jopa. Ehkä niinku mitä piti tulla se pikku antsa sillä sinun A2, niin siis sehän oli täydellinen. Niin oli kyllä siis. Niinku että... No mutta se on ihan vaan siitä kiinni, että tuleeko sieltä semmonen siis en minä ikinä... Ei osata kaikkia heittoja edes heittää. No ei siis todellakaan, mutta en mä ikinä tuommoista yrittäisi tuohon ees. Koska sä nyt yrität saada sen suuhkotilla putterilla siihen niinku suuhkot suoralla heitolla. Niin. Tai ainakin itse, en mä tiedä, sen nyt voi pelata monellakin tappaa, mutta niinku ei oo käynyt mielessä. Niin, kyllä. Nyt voi tuotakin kokeilla jatkaa. No, siinä oli Jokers-nopat, mitkä se nyt olikaan. Kangaslampi, 10 väylä. Eikä siinä. Seuraava kerta. Se on moro. Moro.